kenenkään me. Maalle meidän landelle, mietin nyt, juttu tää onnistuu. Tää Arja Tienen, tää runoilija tyttö, kirjoitti siihen sen ensimmäisen säkeistön. Ja sitten mä mietin 2 kuukautta sitä, että miten ihmeessä se jatkuisi. Oi, jos sulle voisin antaa kaikkein kauneimman tämän maailmani pallon valtavan. Mutta enhän sitä tee, pieni hetki riittänee, kun sun vierelläsi näin olla saan. Kyllä, sitten kun se tuli se oikein fiilis, niin ei se sitten ollut enää kuin 5 minuuttia, kun se syntyi se toinen säkeistö. Kun mä sinut kohtasin, oli ilta ihanin. Linnut lauloi ja kimmelsi taivaan kuun. Sinä sanoit menkäämme maalle meidän landelle. Mietin nyt, jotta tää onnistuu. Perille kun saavuttiin, kukat kukki tuoksui niin. Meri vaahtosi kuin halut kuolla. Heti rantaa kuljettiin, liiat kuteet riisuttiin. Oli tunnelma niin huumaava. Ai jos sulle voisin antaa kaikkein kauneimman tämän maailmani pallon valtavan. Mutta enhän sitä tee, pieni hetki riittänee, kun sun vierelläsi näin ollassaan. Hiekka tarttui varpaisiin, meren kiihkehän rytmiin kun vaivuttiin. Pientä huolta heitit kai, suoraan suusta suuhun vain. Näistä aikuiset puhuu puiskuttaen. Oi, jos sulle voisin antaa kaikkein kauneimman tämän maailmani pallon valtaavan. Enhän sitä tee, pieni hetki riittänee, kun sun vierelläsi näin on.